Se on morjesta. Nyt on tullut taas aika aloittaa uusi projekti. Eli mulla on täällä ollut jo pari vuotta tollaset traktorin pyörät odottamassa uutta käyttöä. Niin niistä aletaan nyt rakentamaan polkutraktoria. Pyöritellään noin pyörät tohon etupihalle ja aletaan kattelee vähän lisäosia niihin. Ja mä kerron vähän lisää siitä projektista. No niin, eli tässä on nyt meillä renkulat. Pintahan näissä on oikein kivasti, mutta sitten täällä on muutama kohta tuolla, mitkä vähän kaipaisi. Missä nyt sitten tässä on? Täällä. Tää on tämmösiä reikiä. Tätä toistahan on jo paikkailtu aika mallikkaasti, siellä on useampikin tollan oranssi paikka. Se on tuolla veden alla, mutta näitä on paikailtu ennenkin. Siihen meillä on sitten tossa sisuskumit. Ja vanteeksi meillä on tällaiset vähän leveämmät. Sain lahjoituksena kanavalle tällaiset oikean halkasian vanteet, mutta ne on pikkasen liian leveät. Niin näissä pitää leikata tää keskiosa pois ja hitsata uudestaan. Sitten etunavoiksi meillä on tässä jotkut T7 navat jostain härvelistä. Niistä me varmaan saadaan eteen laitettua navat. Ja sitten meillä on tollanen Audi, mistä mä laikkasin plasman kanssa nää takanavat. Siellä on, kato, jarrulle. Levyjarrut siihen saadaan hyvin. Ja kaikki noin laakeroinnit tulee noista. Sitten ohjauksena meillä on lahjoituksena saatu tällainen ohjaussimpukka. Jos joku tietää, mistä autosta tää on, niin laittakahan viestiä. Sitten meillä on tasauspyörästö. Tää on siitä hydraulivetosesta, josta on tää moottoriosa oli rikki, niin jätin pelkän tän tasauspyörästön ja jarrun. Niin tosta me varmaan saadaan, kun leikataan auki tää, niin tää tasauspyörästö käyttöön. Sitten, koska traktorin pitää mennä eteen ja taakse, niin mulla on tässä yhdestä toisesta ajoleikkurista, mistä toi tasauspyörästö on otettu pois muuhun käyttöön, se on tuohon kupotaan, niin tää vaihelaatikko. Ja tästä on tää, taas tää kulmavaihde, mikä on, syöttää näitä, niin se on rikki. Joten me voidaan ottaa tosta varmastikin tohon veto ja sitten tänne sitten hampaaseen viritellään ratas, mikä vetää sitten näitä. Me saadaan siitä vaihelaatikko tuohon ton jatkoksi. Sitten näitä polkupyöriä tässä on useampikin, mistä saadaan toi vetolaitteisto ja navat, mutta ne menee sitten vähän myöhempään vaiheeseen. No niin, nyt on kumit sisällä. Ne on nyt pari yötä täällä tallissa kuivannut. Mä kuvasin sen rätillä ja nyt olisi aika näiden renkaiden paikkaukseen. Yleensä kun mietitään renkaan paikkausta, niin tulee mieleen ensimmäiseksi mulla ainakin polkupyörän renkaan paikkaus. Ja siihen käytetään tällaisia pieniä paikkalätkiä. Tulee tällaisessa rasiassa. Tai jos miettii autorenkaan paikkausta, niin se yleensä on sitten näillä. Siellä on joku naulareikä, mikä sitten näillä tuplesrenkaan paikkasarjalla runtataan kasaan. Mutta näitten paikkaus onkin sitten vähän eri juttu.
Elikkä hommasin tällaisia kämmenen kokoisia paikkalätkiä. Ja sitten näitten kanssa on tämmönen vulkanointiliima. Ja nyt tarvitaan ensin preparoida nämä. Elikkä putsataan ne, imuroidaan ja sitten katsotaan mihin kohtiin nämä lätkät laitetaan. Ja ne paikat hiotaan hiomapaperilla ja imuroidaan uudestaan ennen kuin sitten laitetaan vulkanointiliima siihen päälle. Mut mä ensin imuroin nämä renkaat ja katsotaan mihin kaikkialle näitä paikkoja laitetaan. Eli tässä renkaassa oli pari kappaletta paikkakohteita. Yksi on tässä, niin kuin tässä kohtaa. Tähän me otetaan nyt tää meidän paikka. Ja piirretään tähän tää. Tulisi noin. Niin piirretään tää ympäri tänne näin. Tämä alue meidän nyt pitää putsata. Elikkä mä käytän kulmaheimakonetta ja lamellilaikkaa sekä sitten ahkuporakoneeseen teräsharja ja sitten tietysti imuroin tuon ruupun, mitä siitä irtoaa, niin putsataan se nyt ensin ja sitten aletaan paikkaamaan sitä. Seuraavaksi tähän paikkaan laitetaan tätä vulkanointiainetta. Elikkä tää vaan levitetään tohon koko tuonne alueelle, mikä on nyt tuo punaisen kehyksen sisässä. Ja koska tää on tällainen rättirengas, niin mä varmastikin vielä toisen kierroksen käyn laittamassa tätä. Ja annan sen kuivaa, niin että se ei enää tartu sormeen. Niin sen jälkeen me voidaan lyödä se paikka siihen päälle. Nyt kun se liiva on kuivumassa, niin meillä on hyvä hetki valkata tällainen sopiva puukappale. Mä tein tällaisia, sahasin vähän pyöristettyä reunaa ja tämmöisiä puukappaleita. Niin näillä me saadaan sitten se paikka puristuksiin. Sitten otetaan tällainen kunnon puristin ja sitten saadaan se niin kuin prässättyä vielä paremmin kiinni tuohon runkoon. Eli valkataan vaikka nämä. Meillä on tässä tää lappulappunen. Tää peittää sen kokonaan. Tää on oikein just sopivan kokone. Ja sitten tää laitetaan ulkopuolelle. Se peittää vähän enemmän siitä. Noni, nyt on tää muuttunut ihan tämmöiseksi kuivaksi. Niin voidaan ottaa tää meidän lappu, paikkalappu. Ja tää varovasti tosta rapsutellaan tää irti. Näin. Ja sitten tää nyt läntätään tohon keskelle tota vauriopaikkaa. Pikkasen saanut olla kyllä isompi paikkalappu, mutta näillä nyt mennään.
Ja sitten kun se on siihen saatu paineltua, otetaan puukappaleet. Noin. Ja puristin. Ja laitetaan se tähän puristuksiin. Se saa olla tässä sitten useamman tunnin periaatteessa vuorokauttakin osa on pitänyt tätä painetta tässä, niin sitten vulkanoituu toi paikka tohon oikeeseen asentoon ja sit tulee sit sellainen pitkäaikainen paikkaus. No niin, sit annetaan sen olla siinä. Ja huomenna napsataan pois ja päästään asentaa tätä vanteille. No niin, nyt on paikat kuivanut yön yli. Voidaan ottaa palikat pois ja katsoa miltä ne nyt sitten näyttää. No niin, sinnehän ne asettu molemmat paikat. Ja nyt, jotta tää liima, mikä tähän nyt jää vähän ulkopuolelle, että se ei tarttuisi tuohon sisäkumiin, niin vähän ripsuttelen tuota vauvatalkkia siihen, niin se tulee sellaiseksi puuteriseksi se pinta, ja sitten se ei enää tarttu siihen sisäkumiin kiinni.
No niin, nyt on vanne on heftattu muutamasta kohtaa tuolla mikillä, niin otetaan toi puikkokone ja aletaan vetää tuolla 2,5-millisellä puikolla vähän pitkää saumaa siihen. Katsotaan miltä se alkaa näyttää. No niin, siitä saatiin saumat vetästyä. Osasta siitä onkin jo lähtenyt noin, mutta sitten muutamasta kohtaa täällä on vielä tää kuona päällä. Katsotaan, kokeillaan tuota paineilmaa toimivaa neulahakkuria, mitenkä se päräyttää noin tosta noin kuonat veke. Nyt alkaa näyttää sauma niinku ok. Muutama kohta tuollaisia, mitä on röpöjä vähän sen ja jossain on vähän rotkoa ja niin varmaan otan tosta vähän lamellilaikkaa ja pyyhkästään siitä korkeat kohdat pois ja tuossa kun maali on pikkasen täydessä vielä alla, niin se tekee tepposa. Ja todennäköisesti pyyhkäsen vielä tuon sisäpuolen ja heitän sinnekin yhden sauman, niin nyt meillä on saada vanne ok.
No niin, nyt meillä on kaksi pannetta sitten hitsuuteltu yhteen. Ja nyt täällä on ihan ylimääräinen tää sisävannekehä. Me otetaan plasmalla ja suhkaistaan se täältä niin kuin sisäpuolelta poikkeen. Niin saadaan vähän ylimääräistä painoa sit pois. No niin, sit me voidaan vielä hitsata täältä sisäpuolelta nämä saumat nätiksi ja ei muuta kuin seuraavan renkaan kimppu. Eturenkaaksi me tarvitaan jotkut kivat kapeet renkaat. Nää nyt tuli nämä 13-tuumaset. Nää on jotkut tyylin peräkärin pyörät. Ne on pikkasen liian leveät mun makuun. Niin. Ja ne sinne tollaset skootterin pyörät. Nää on niinku 14-tuumaset kivalla kuviolla. Tosin takarengas on vähän eri kuvio. Pitää löytää tälleen samanlainen kuvio, mikä eturenkaassa. Niin niistä me saadaan ihan ok paketti. Sit siihen vaan pitää toi vanne askarella samalla viisiin. Elikkä otin tällaiset 14-tuumaset autovanteet. Näistä vaan kietostaa kumi pois. Halkaistaan ne, kavennetaan samalla viisiin kuin noi kavennettiin noin. Noin. Takapyörät ja sit me voidaankin kietostaa noille ne skootterirenkaat päälle. No niin, nyt meillä on sitten vanteet kavennettuna valmiina pujottaa renkaat päälle. Täällä pitää pikkasen vielä tietysti näitä hitsaussaumoja putsailla ja sitten heittää maali päälle. Mutta se on sitten seuraava kerran hommia.
jos teillä on vinkata mulle 14 tuumasta, tää on nyt 9 senttiä leveä tää vanne, eli noin 3,5-4 tuumasta, 4 tuumaa leveitä riparengasta, skootterista. Mulla on yhdet oli tossa noin skootterirenkaat, mutta ne on vähän eri paria, etu- ja takapyörä. Jos löytyy samaa paria, niin voisi sellaiset vähän raktorimaiset eturenkaat tähän hommata vielä. Kun nykyään tahtoo 14-tuumaiset skootterirenkaat olla sellaisia vähän kummallisen näköisiä, ne ei ole oikein raktorirenkaan näköisiä ollenkaan. Ensi kerralla aletaan tekemään näitä napoja näihin. Koitetaan, saataisiko me jonkunnäköistä akselistoa, etu- ja taka-akselistoa rakennettua. Ja mahdollisesti jo pikkasen runkoakin. Mutta se on seuraavan kerran homma. Pysyhän terveenä. Se on moro.